Mä oon Pentti Järvelin ja askartelen kavereiden kanssa tällaista High Jump-lehteä. High Jump on tämmönen, tosiaankin siis ensisijaisesti varmaan skeittilehti, vaikkakaan se ei sitä rajoita sitä sisältöä mitenkään, että siinä nyt on paljon juttuja, mitkä ei liity skeittaukseen millään muulla tavalla kuin sillä, että tekijät harrastavat skeittaamista. Tämmönen käsin askarreltu, leikattu ja liimattu lehti, mikä on nytten 4 numeroa ilmestynyt. Ja se oli vuonna 2010 kesän lopulla, kun mun hyvä ystävä Arsi Keva kysyi, että ruvettaisiko tekemään yhdessä tällaista skeittilehteä. Tätä oli ennakoinut se, että oltiin toisillemme valitettu Hang Upin sen virallisen Suomen ainoan skeittilehden, niin sen silloista laatua sillänsä, että kun lehti tuli pihalle, niin sitten jotenkin löydettiin sieltä vaan jotain motkotettavaa, että miten tehtäisiin eri tavalla. Tai pystyn vaan omalta kohdaltani siis sanomaan se, että mikä siinä itsellä oli se isoin tekijä siihen, että sitä rupesi sitten askartelemaan, niin rupesi ärsyttämään itseä se oma semmoinen meininki, että käyttää energiaa johonkin sen valittamiseen, eikä ole valmiina mitenkään muuttamaan sitä. On oppinut vanhemmilta sen, että siitä ei ole mitään hyötyä sillänsä valittaa paskan kärrystä, jos ei ole niin kuin valmis avaamaan ikkunaa ja tuulettaan sitä huonetta sitten. No tässä High Jumpin tapauksessa on varmaan ehkä enemmänkin sellainen, että oli vähän liiankin raitis ilma, niin sitten pisti ikkunan kiinni ja rupesi piereskelemään. Mutta kumminkin se, että voi tehdä asioille jotain, ei tarvitse tyytyä siihen vallitsevaan tilanteeseen, vaan ajattelin, että jos sitä niin kuin on niin selkeä visio itsellä, että millainen skeittilehden pitäisi olla, tai ainakin se, että millainen sen ei pitäisi olla, niin sitten kai sitä voisi kokeilla, että pystyykö sitä tekemään, että ei olisi pelkkää sitä niin kuin jauhantaa siinä. Yllätykseksi tuli itselle, että se ei pelkästään ole ihan älyttömän helppoa, vaan se on myös tosi hauskaa tehdä tuollaista askaralla lehteä, mihin voi päättää itse kaiken, että mitä siihen tulee. Se, että sitä käsillä ruvettiin tekemään tai ihan niin kuin leikkaamaan ja liimaamaan, niin siinä ei ollut sen isompaa niin kuin statementtia tai mitään taustalla, että se oli vaan se, että ei meistä kumpikaan osannut käyttää tietokonetta. Ja vanha suomalainen sinne nimeltä Perna, mitä muuan Valtteri Väkevä teki aikoinaan, niin siitä tuli myös semmoinen niin kuin fiilis, että sehän voi tosiaankin olla näin paska, että ihan sen niin kuin, tai silleen niin kuin sit visuaaliselta ilmeiltään, että sehän voi olla vaan ihan tollaista. Tulee joku idea, että mitä haluaisi tehdä ja että ketä haastatella ja tai mistä kirjoittaa jonkun jutun ja tällettä. Ja sitten sen tekee sen haastattelun tai jonkun ja sitten vaan askartelee ne sivut sillänsä, että katsoo mikä näyttää hyvältä, että ottaa paperille ja tulostaa sen tekstin tai kirjoittaa käsin tai kirjoituskoneella ja sitten pyytää jotain kuvia siihen. Mä kerään aina paljon kaikkea, mitä löydänkään, joku kuitti, missä on vaikka joku hauska teksti tai joku jotain justiinsa jotain tämmösiä, mitä löytyy metron lattioilta. Kaikkea sellaista täytettävää ja sitten vanhoista lehdistä, mitä niin kuin roskiksista tai roskalavoilta löytyy ja kaikkea tämän vanhoja valokuvia, vanhoja postikortteja. Tähän voi käyttää ihan tällätteenä vaan toimituksemme suuntaan katsomme tulevaisuuteen. Oletteko tällätteestä huume-aloha-lehdestä kuulleet vuodelta 1983? Oikeastaan tuossa niin kuin 50-60-luvun aikana, niin sen ajan lehdistä löytyy tosi paljon kaikkea sellaista, minkä sitten irrottaa sitä kontekstista, niin se kuulostaa jotenkin tosi hauskalta ja jotain niitä hauskoja vanhoja kuvia sieltä ja kaikkea. Sitten niitä vaan tiputtelee sinne taustalle ja kun ne sivut on valmiit niin, ja kaikki on numeroitu ja tolleensa, niin sitten ne skannataan ja toimitetaan sinne painoon. Ja se on harrastus tai niin siitä tulee hyvä fiilis. Se on hauska tehdä sitä ja sitten on siitä saa tosi paljon siitä ihan siitä askarteluvaiheesta. Tää tullut tosi hyvä mieli siitä, kun on joku sanonut, että on itsekin halunnut alkaa piirtämään tai askartelemaan tai kirjoittamaan tai skeittaamaan tai ihan mitä vaan, että joku saa siitä jotain, niin se on itselle kyllä iso juttu. Se käsillä tekeminen, niin se on varmaan jossain määrin sellaista niin kuin jossain turvallisessa menneisyydessä roikkumista, että välillä vähän ahistaa se, kun kaikki tapahtuu internetissä ja hirveästi kaikkia laitteita eri juttuihin ja tuntuu, että sähköä tarvitsee ihan kaikkeen.
niin sitten siitä tulee hyvä fiilis, kun pystyy tekemään jotain täysin sitten, niin kuin, tai nyt täysin, mutta siis hyvin pitkälti käsin. Ja, onko huomenna? Ja siihen ei tarvitse olla mitään, mitään muuta kuin sitten paperia ja kynää ja liimapuikkoja, sakset ja vanhoja lehtiä, niin niistäkin saa jo paljon, paljon aikaan. On huomannut, että kuinka paljon on ihmisiä täysin valmiina, niin kuin, tai että tätä myydään siis melkein jokaisessa Suomen skeittikaupassa ilman, että ne skeittikaupat saa sitä mitään. Ihmiset lähettää heitä, niin kuin ammattivalokuvat lähettää meille kuvia tietäen, että me ei voida niin kuin maksaa siitä niin kuin mitään, kun ei tästä jää kellekään mitään rahaa käteen, että tähän niin kuin me saadaan just ne painokustannukset takaisin lehtiä myymällä. Se on ollut kiva huomata, että on niin paljon ihmisiä. Porukka tajuaa vielä. Tietää, että millä teistä lehdestä tykkäisi itse. Ja se on varmaan se, mikä tässä itsellä on silleensä tullut, että aika selkeä visio siitä, että millaista lehteä tykkäisi itse lukea. Ja sitten vaan tekee sellaisen lehden.